Moro. Otetaan pikku katsaus tähän Percuzzoniin, nyt kun siitä on peltiä vähän pois, että tästä lähtökohdasta. Änkkäripönttö. Ja sehän nyt lähtee pois tietenkin. Tilaahan täällä on korkeusura niin kuin olevana aika hyvinkin. Tolle kokkareelle. Mutta on siinä muutamia muttia matkassa. Tää nyt on harmi, kun tää on täällä Pantaliitoksella tää putken lähtö. Se aiheuttaa tähän pituutta. Ehkä joku 4 senttiä tulee helposti ylimääräistä pituutta siihen. Sitten kun se on se V-panta. Tämmönen V-panta ja siihen sitten tämmönen lähtölaippa tohon noin. Niin, tuosta kun lähtee pakoputkella ylös, niin se tarvitsee jotenkin tukea kanssa. Ettäpä pysyy kohdallaan. Ja sit kun toi on tosiaan toi pakosarja, toi lähtö on tää ulkoreuna noin paljon ja turpos on sit taas toi tulo tuolla poskelet. Olisikin pirahana noin päin toi, että tuo olisi niinku täältä näin. Silloin se heilahtaisi automaattisesti ton moottoriin päin. Mut tossa mulla on sitten täällä näin lauta nyt linjarina tohon noin merkattu. Tuolla on tussilla merkannut tonne rautaan ja sen toiseen päähän tän laudan paikan ja muutenkin, että missä kohtaa se on ja missä toi putken lähtö on. Kun turpoa pitäisi saada se ulos tuleva putki osumaan tähän kohtaan. Sitten tää menee keskellä konehuone, melkein keskellä näitä hydrauliikkaletkui, mitä kaikki hintoksi ohjauksen ja öljylausuttajan letkui. 5 letkuuksia tulee. 2 tulee öljylauhduttajalle. Mitä kaikkea siellä on, sähköjohtoa ja muuta, niin. Toi voi tehdä tilanahtauta tohon sitten. Korkeussuunnasta on kyllä aika hyvin tilaa, kun toi nyt on tosiaan. Täällä on niinku pyöreästi 30, 32, 33 senttiä korkeussuunnasta tilaa, mutta kun sinne tulee toi änkkärin tilalta turppo johonkin kohtaan, se pitää nyt katsoa, miten sen siis asennettuu. Sitten tarvitsisi saada ilmanputsajilta sinne imuletku. Kun sehän tulee nyt todennäköisesti sinne niin, että tämä imuaukko on täällä sitten taaksepäin. Niin uupi-duupi putkee tosta noin tonne ilmanputsarilta tänne näin turpolle. Nyt tarvitsee saada pakoputki. Sitten sieltä ahtoputki. Tähän pitää jotain rakennella tää kolmiolaipajia. Tuon turpon T3 laipan väliin. Ja sit jos sinne pitäisi vielä se vesiväliä saada mahdettua, niin kyllä siinä voi tulla pientä sijoittelu-hahmottelu-onkelmaa, että minkä saa mihinkin sit luontevasti ja järkevästi ja nätisti ja siististi. Juu. Pitää nyt ottaa ensin toi pönää tosta pois ja ruveta koittaa hahmottelee tota pööniä sinne. Rakentaa sinne joku tellinki, että pistää sen narujen kanssa roikkumaan sinne. Hahmottelee vähän paikkaa ja siitä lähtee tekemään sitten pohtimaan
mitä ja mitä. Mä en ole edes yhtään kattonut vielä niitä välijäähyn mittoja ja letkun lähtöä sun muita, että mimmosia siellä on, kuinka paljon se vaatii tilaa. Kun siellä tulee tosiaan se, kun se on nesteväliäähy, eli tässä nyt on moottorille nesteölylausutin, niin tästähän se on otettu kyllä aika kivasti tästä öljylausuttimen tuleva tuo kylmän puolen, niin kierrättää toinen ensin väliäähyttimen kautta ja sitten moottoriöljylauhulle ja siitä sitten takaisin tuonne kiertoon nesteet. Katsotaan nyt, mä rupean tossa nyt purkamaan. Otan ton pöntön pois ja pitää noin suuttimekin nykäs tänä päivänä siitä sit ulos kyllä. Kun pitää katsoa, mitkä kärjet siellä on ja mitä siinä laittaa, kun huomen lähtee taas akaa tavaraa tulemaan, niin ehtii vielä sitten tarvittaisi, jollei mulla on sopivia kärkiä tänne näin, niin näihin suuttimiin runkoihin, niin saa sitten vielä ne suutinkärjet tähän siihen samaan lähetykseen. Sieltä tulee taas joku kuparitiivistä prikkoa, semmosia erikoisia ja pari tusinaa kärkiä ilmeisesti. Jos tarvitsee tähän kärjet, niin tähän kärjet kans samalla. Joo, mä rupean tossa nyt purkamaan ja koita saa hahmoteltu tota sitten tosta. Miten? Miten sen saa toteutettua, tän homman? Katsotaan vaikka ehkä myöhemmin mahdollisesti vielä tilanne tämän kanssa, kun mä en oo purkanut noita veksiä semmoista. Palaillaan, morjesta.